emäntä, hän aina vaistelee. Hän on onnellinen työssään kai. Hän hyvät raaka-aineet aina ruokaan valitsee. Ei nuudeleita roiskella päälai. Hän on taitavan ja monet herkut meille loittinut. Hän keittiöstä huolehtii. Vaikka 25 vuotta on hän juuri täyttänyt, silti tuhannetta annosta kohtailee. Hän Tiinan vuoksi kohtailee ja Reiskan Viljami. Hän ruoka-ajan muistuttaa. Niin hän tekee. Hän ruoan valmiiksi akeroi sen kaiken ajallaan. Hän toivoo sitten paran tyhjenee. Ilman häntä ei ois pastori tehnyt konfirmaatiosanoja. Hän ei ole täykintynyt pois. Ilman häntä ois oiskon kaikki leirit kuolleet pois. Hän on emäntä, ei enempää, me häntä kiitäkää. Mut ykäkoomme ensin uudelleen. Emännillekin osuudetaan 1000 kertaa ainakin. Ja sitten saadaan veri joskus loppuun. Kyllähän se meni ykkösellä. Mä lähdin Galalle.